Joo. Sori, että kommentoin alusta asti. Mutta olin offline-tilassa niin sanoakseni, siis aivoissani olin offline-tilassa. Siellä on siinko. Käymään tuolla suunnassa. Tää on melkein... Tää on melkein näin. Tää on aika tehdä tähän näin. Rakennuskomaa ei hirveesti oo tullu. Täytyy säästää noin nyt ryssimiseen. Täällä on jo paljon porukkaa paikalla, ainakin pari kolme ukkelia. Huomasin se onneksi. Melkein jäi huomaamatta. Mikä munkkeja ja sieltä vielä munkittiin meikäläistä. No, samapa se. Yksi noobi alhaalla taas. Se kyllä yritti ehkä vähän liikaa toi ukkeli, mutta... Samapa se. Joo, eiköhän tää nyt oo tyhjennetty tää place. Takas Factorylle. Tuon luutit muuten tuonne katolle. No ei voi mitään. Tuossa kyllä ainakaan iso armoria oli, kun oli ykkösestä autosnipperin. Ei tässä nyt oikein muuta tärkeää siltä ole. Ei sillä skarilla, ei sillä skarja mun mielestä ollut, niin ei oo mitään nyt. Mitähän se tästä erikoisemmin tarvinnut. Siis jos haluatte voittaa matsia, kannattaa välttää tätä aluetta, missä mä nyt oon. Mä yritän vain tässä saada tappoja. Sen takia olen täällä. Jos ollaan realistisia, niin jos tässä vaiheessa peliä on tämän verran tappoja, niin ehkä hyvä turla päästään 15 tappoon tai jotain. Toi ukkeli yrittää tehdä. Kai se on joku vannapiin. Joo, vannapiin ja se taisi olla. Lähti vaan ihan päättömästi ryssimään meitä kohti. Sielläkin kun mä asuin siihen. Mutta joo.
tästä pelityylistä huomaa tosi paljon, ketkä on saanut inspiraatiota Ninjalta. Siis on se ihan kiva, että ne ryssii, niin kun siitä oppii. Mutta tota, on toi vähän surullista. Joo. Kun 11 tappoo, niin... Siis nykyään on ihan melkein mahdoton saada 20 tappoa. Tarvii oikeastaan olla tuuri, että saa 20 tappoa kokoon soulussa nykyään, ainakin EU-servereilla. Eli tota... Mitä mä nyt sanois, jos ollaan realistisia, niin... vähän päälle 15 tappoa suunnilleen. Vähän päälle 15 tappoa olisi aika realistinen. Tässä loppupelissä saa oikeesti olla tuuria, että saa edes pari tappoa, koska porukka kuolee yleensä niin nopeasti. Tai sitten on ihan jäätävä tuuri. Se tuntuu, että täällä on porukkaa mennään tänne suuntaan. Tosiaan yritän miettiä kaikista niin kuin sen tuota paikkaa, missä eniten järjesti tulee, eli missä eniten liikkuu porukkaa. Mutta joo, 16 ukkelia jäljellä, niin realistisesti päästään ehkä 15-18 tappua tässä pelissä. Ja tämmöstä tää oikeesti on EU-PC-servereillä, tai just tätä tämmöstä. Kaikki aika menee vaan porukan nettimiseen. That's sad. Mulla rakennetaan, eli kun juoksi tiltedillä, tämmekin sinne. Se varmaan ainakin pari äijää veikkaisin. Joo, nyt on kuollut 4 äijää ihan tässä vähän yli puolen minuutin aikana. Että enää ne ei oo kauaa kuin 10 äijää ja niistä on hyvä saa niinku pari kolme napsittua. Koska alue on näin iso, niin voitte miettiä vaan todennäköisyyksiä, että mä törmään useampaa kuin pari nukkeliä ennen kuin ne kuolee. Poltti. Okei, tää rakensi näin päin, asia selvä. Asiaa hetki tässä, jotain se tähtäili tonne suuntaan, jos mä näkisin liikettä. Mä näkö tää launchpadin. Mistäs meitä sitten ammutaan jostain täältä? Piikkaaksi tossa. Mä en tiedä mihin meni se ukkene. Enpä osaa sanoa. Joka ikinen kuti ohi. No. Loistava löytö. Otetaan singon nopea, katsotaan onks tässä ukkelia jossa lähistöllä. On.
Tuo oli metkitty, mä en sitä varmaan ei käyttämään. Katsotaan ehinkö. Onks tuolla jotain tuolla alhaalla? Tää. Todella harvinaista oikeesti nykyään. Siis mä oon ihan koko ajan löytänyt porukkaa jostain melkein. Mulla on 600 tappoa. Tai just se, miksi mä sanon, että on ihan kuollut nykyään tää ennätysten tekeminen, tappoennätysten tekeminen. Ihan kuollutta hommaa. Täältä jonkun, mutta ei ne ollut ketään ikävä kyllä. Hienoa, siihen ei voi näköjään rakentaa. Asia harvinaisen selvä. Ootteko se 30 valdamakea tossa vaan? Tässä on mekkahakeen metkittiä. Alright, semmonen lahteri. Okei, mä voin editoida omaa rakennustani. Viimeiset keskittyy toisen vedäkkiä ja medkitin naamaa. Ei tulla varmaan 20 tappua saamaan tästäkään matsista. Yllätys, yllätys. Siellä on yksi sitten. Ei osu, ei osu. Se ei tehnyt lämmää, mahtavaa. Tämmöstä tää peli on. Ammuin siihen varmaan jotain 30 kutia, mitäköhän siihen skarilla ammuin 45. Taisi yksi osua.
hökailu headshotti. Niinku oikeesti, keksittekö jotain positiivista tästä sanottavaa? Joo, se juoksi sieltä kohta meidän luokse. Saatiin näköjään se 20 tappua tästä pelistä, tää on nykyään todella harvinaista. Tää on kyllä joku saakelimuinen supermies selviä kaikesta. Sit siellä tuskin enää armoreita. Maksimissaan 50 armoria saa. Ennätä, että se juoksee sieltä. Joo. No, pitkästä aikaa 20 tappua soolossa. Tää on oikeesti nykyään melkein mahdotonta. Oikeesti. Nykyään tää on noin mahdotonta. Kuten näette, ihan alusta loppuun löysin porukkaa melkein. Ja 20 tappua. Akkurasu 24, headshot ja 24. Jees, ihan jees, ihan jees. Jees, kiitos, että katsoitte ja ensi videoon. Heipä hei.